Alho, Saksela ja Lod, ja vielä kastraattia odotellaan. Mut meillä on yleisökysymyksiä, mäkin olen täällä tehnyt vähän kysymyksiä, otetaan sitä lunttilappua. Mennään vähän tää keskemmälle. Aloita sä Nikola, milloin sä oot, tulla ihan pikkasen eteenpäin, milloin sä oot aloittanut jalkapallo ja mikä on sun kasvattajan seura? Mä aloitin 7-vuotiaana ja Honka on kasvattajan seura. Oho, Hongasta lähtöisin ja seuraava, miten sun? Mä aloitin 5-vuotiaana vuonna 98 Sapassa ja sit pelasin siellä 5 vuotta ja siirryin HJK:hon. Eli Kruunikasta lähtöisin ja sieltä vielä? No mä aloitin 6-7-vuotiaana Suurmetsän urheilijoissa. Sumun kasvattaja. Sumu, vihreä päädät, Jakomäestä, hyvä. Vielä odotellaan siis kastraattia, joka on aikamoinen maalitykin alku. Mites Nikolai, sulla pelipaikkas ja vahvuutesi, heikkouksiahan ei tietenkään ole, joten niistä emme keskustele. Joo, mieluiten laita hyökkääjä tai sitten kärri alapuolella. Ja vahvuuksia. No, ainakin sä oot aika nopea, sen mäkin olen. Joo, nopeus ja sellainen räjähtävyys varmaan. Entäs sieltä? Joo, oikea pakki on pelipaikka ja kuten pakille kuuluu, niin nopeus on vahvuus. Ja se on hyvä aggressiivisuus ja pallo pysyy hyvin tosi alas, kun tulee vauhti. No, mä oon keskikentällä vähän siellä sun täällä, että keskentä keskellä menee ja oikeassa laidassa ja vahvuuksia nyt on pallonkaan, että ihan taitava pallonkaan on. Heikkouksia ei ole, eli täällä on Kassu Kastrat ihan on myöhässä ja Peltsi Peltoniemikin on joukkuejohtaja täällä. Valvoa silmä näkee ehkä, tuleeko Kassulle, tuleeko niinku sakkoja? Kyllä me jotain kehitetään sille. Peltsi, miten sakkokassaan? Tuleeko sinne 20 euroa kastraatti myös neljäntenä tänne lavalle, vaan ei vähäisimpänä. Pelaaja, joka on mättänyt aikamoiseen tahtiin maaleja tuo klubin olla nelosessa ja liigassakin pelattu. Annetaan sulle hetkeksi mikki. Mä just sanon, että teillä kenelläkään ei ole heikkouksia. Näköjään sulla on tuo myöhästely ehkä pieni pahe, mutta mitkä sun vahvimmat osa-alueet on futajana? Jos jotain pitää nimetä. Vahvimmat. Maalinteko. Muuta. Ulottuvuus. En mä oikein tiedä. Ei mulla ole heikkouksia. Pelkkää vahvuuksia. Näin pitää oikein tämmösen täysverisen maalintekijän asennoituakin. Annetaan siihen Alholle mikki ja mä sain tuolta Kanaa Plusalta Minna Korkalta meidän viettävältä haastattelijalta ja sain tämmöstä sisäpiirivinkkiä, että sä oot aikamoinen tekijä myös tuolla räppäririntamalla ja mä sen verran jopa valmistautunut tämmönen, sano jos mä äänän sitten väärin, mut Floy Boy Swam. Miten se menee se? Floy Boy Swam ja liian useesti. Olisiko pienen vedon paikka tähän väliin? Anna jotain pientä näytettä. Sä oot siis melkoinen räppäjä. Onks mitään nyt pientä settiä tähän väliin? Ei, valitettavasti nyt. No, kerro tästä musataustasta. Se on aikamoista vastakohtaa futaamiselle. Ja mä näin, siellä on aika paljon latauksia löytyy YouTubessa. Joo, siis musiikki on ollut iso osa elämää ihan skidista asti. Ja musikaalinen perhe, pikkusiskokin laulaa ja mutsi on joskus laulanut. Niin se on semmoista hyvä vastapaino, että digaan tehdä, mutta ihan harrastus vaan. Että. Mä oon vähän tämmönen muinaisjäinen itse, mutta onko tää oikea termi, että puhutaan räppäämisestä? Räppiä ja laulua sekä että. No joko levy pukkaa pikkuhiljaa? Ei pukkaa vielä. Kassu, he kerro sä nyt, että minkälainen tämmönen pukukoppilaulaja tää Niko on? No siis on ihan luonnonlahjakkuuslaulaja. Kyllä mun mielestä pitäisi vetää yksi setti tässä. Tehän kävitte studiossa teidän mestaruuskauden jälkeenkin. Eikö teillä ollut tämmönen mestaruusbiisi? Joo, oli meillä siinä mestaruusbiisi ja Alho. Videokin mä oon nähnyt, joo. Alho oli iso osa sitä ja kyllä sen pitäisi nyt näyttää joku. Mutta sä Niko nyt siis päätät, että tänään ei lauluta? Okei, ehkä sitten ensi kerralla, mutta mites otetaan sieltä vaikka Sakselat kommentteja väliin, että viime kausi oli vähän niin kuin kotimaan futiksi jopa niin kuin tylsä, ei tietenkään klubin mielestä, koska te jyräsitte menneen tulle mestaruuteen. Jyrääkö HJK ensi kaudella vai oliko Hongan tämmöinen 6-0 voitto tennisnumero liigakaupissa jonkinlainen varoitussignaali, leijumiseen ei ole varaa? No joo, kumminkin on vasta helmikuu, nyt on maaliskuu, niin Hongan peli on huomattavasti valmiimpaa kuin meidän. Et me ei olla käyty vielä niin paljon taktisia asioita, mutta kyllä mä uskon, että meillä on sen verran kova pelaajamateriaali, että ensi kaudella tullaan näkemään taas kaunisti jalkapalloa. Miten Janne, meillä oli äsken
teidän stadionin pomo eli Äkä Riihilahti haastattelussa. Äkä jätti tietysti jonkinlaisen aukon myös sinne keskikentälle, ainakin sinne hengenluontiosastolle. Tuleeko Aki ikävä kauden aikana? Kyllä varmasti tulee. Se, niin kuin, minkä se pystyy tuomaan kokemuksellaan, niin onhan se tietenkin korvaamaton juttu. Mutta pitää sitten muilla avuilla täyttää se aukko. Annetaan mikki vielä sinne. Miten sä luulet tämän kauden HJK, Euroopan kentät? Riihilahti oli kokemassa. Peltsi tietysti on silloin joukkuejohtajan tämän syksyn 98 ihme, jos tekin varmaan olette kuullut. Tsemppäri pelit. Olisiko se nyt paikka mennä sinne? No siihen me pyritään, että kyllä se on meidän jokaisen unelma ja kyllä meidän musta pitäisi ihan siihen tähdätäkin, että kyllä mä uskon. Mites tää nigerialaiskundi, joka on ollut teidän näytin, minkälainen pelimies? No mä en osaa oikein vielä hirveästi sanoa, kun mä oon yhden treenit vetänyt senkaan, mutta nämä muut kaverit ehkä osaa sanoa vähän. Mitäs Janne, Janne mieltä? Mä oon ollut glesana, mulla on nilkkarikki, mä oon vetänyt... No Nikolle mikki! Joo, Markus on hänen nimi. Ihan potentiaalinen, vähän vaikea sanoa, että tietenkin vaikea tulla uuteen jengiin ja näyttää osaamisia tuossa pari treeniä aikana, mutta pelissä näkee sitä paremmin. Entäs Kassu, tämä jenkkikundi, joka oli jo Taimaan liigassa ja kävi teillä kokeilla? No, se on siinä ja siinä. Että siinä on pienet asiat, jotka vaikuttaa, että saako vaikka päästä joukkueeseen. Ja se on vaikea tulla niinku uuteen joukkueeseen, niinku uutena pelaajana eri liigasta. Täällä on hei sit pojat klubin fanien kysymyksiä tuolta Facebookista, niin no, tämä kysyi jo heiltä. Sano säkin Kassu, minkä ikäisenä sä aloitit futamisen? 5-vuotiaana, ihan 5-vuotiaana heti kun pystyi pelaamaan jo junnuja, niin silloin mä aloitin. Kuinka moni teistä opiskelee futamisen ohessa? Annetaan sinne sit mikkiä. Täällä on, tää oli Marianne Vanhala kysymys ja täällä kysytään ja nimenomaan tää vielä Marianne Vanhala, että miten onnistuu opiskelu ja futamisen yhteen sovittelu? No tällä hetkellä Pohjois-Haagan lukios käy, niin et koululle terkku, että siellä on tosi hyvin annettu mahdollisuus pelaa ihan täyspainoisesti fudista, että koulu menee siinä ohella sitten niin kuin, vähän niin kuin omatoimisesti, että niin paljon kuin pystyy tekemään, että kyllä se onnistuu. Laitetaan mikki kiertämään, vastaa sä ensin, lempipelaajas. No tällä hetkellä ei ole mitään, mutta no, junnuna. Zidane oli semmoinen, mitä mä ihailin aina. Okei, mites Jannella? Luis Figo, ihan ehdoton ykkönen ollut aina. Teillähän on Luis Figo maalilla Ville Vallen, eikö hän ole ihan samannäköinen tapaus? Entäs Niko? Tällä hetkellä varmaan Brasilian Neymar, nuori tähti. Sulla on vähän samanlaista kimallustia korvassa. Ootko ottanut vaikutteita? Voi olla. Vai oot ottanut susta vaikutteet? Varmaan niinpä. Entäs Kassu? Yksi ja ainoa Zlatan Ibrahimovic. Okei, se tuli vakuuttavasti. Sitten otetaan Niklas Kuisman kysymys heti Kassulle. Kuinka paljon tuli nuorempana tai vaikkapa vielä treenattua vapaa-ajalla, omin nimi? No pienempänä siis sitä oltiin aina pallo kädessä koulussa ja ihan missä minnekin, niin aina potkittiin. Kyllä sitä pienempänä treenas, mutta nykyäänkin me treenataan 2 kertaa päivässä, että siinä on vähän niin kuin ei ehdi enää treenaa niin paljon. Mitäs muut kundit, kuinka paljon tuli junnuna seuratreenien lisäksi annettua pallolle kyytiin? Kyllä nuoren käytiin aika paljon. Et aina kun oli vapaa-aikaa, niin pelattiin fudista, ettei sitä ole kysymystäkään, mutta nyt niin kuin Kassu sanoi, 2 kertaa päivässä treenit, niin ei siinä oikein ehdi treenaa sitten omalla. Väliaika lepoa ja syömistä. Entäs Janne? Joo, mä Katanoka Lasoni, siinä Katanoka kärjekentällä käytiin naapurin kanssa, joka pelaa itse asiassa meidän tuossa reservijoukkueessa, niin melkein joka päivä niin kuin omien treenien lisäksi käytiin skulaamassa. Ja Robin? No kyllä, se oli aina kesälomat oli semmoiset, että aamulla herättiin, niin mentiin kavereiden kanssa kentälle pelaamaan. Siitä suoraan jatkettiin sitten aina treeneihin siinä samalla, ettei siinä kotona oikeastaan oltu. Jatka Robin tähän samaan syssyyn. Täällä on Jarno Dahlund, kenties entisen HJK-tähden Juha Dahlundin sukulaisia. No varma, miten sä ylläpidit kiinnostusta, innostusta tuohon treenaamiseen ja mikä silloin motivoi harjoittelemaan? Motivoiksi esimerkiksi, jos jonain päivän pelaisi HJK Edaris? No joo, kyllä se oli aina silleen, että kun on aina ollut semmoinen intohimo jalkapallo, että aina ollut tavoite päästä niin ammattilaiseksi saakka ja aina ihailu niitä TV:stä, kun katsonut parhaimpien pelaajien pelaajia, että sitä haluaa aina olla niin kuin jonain päivänä niin kuin ne, niin sitten se on niin kuin motivoinut siihen, että treenaa sitten paljon. Samaan syssyyn, ennen kuin annat mikrofoni eteenpäin, niin kysytään myös Jarno toinen kysymys. Mennään aina kundia kysymystä kerrallaan. Mikä futiskokemus on sulla jäänyt mieleen parhaimpana tai huonoimpana kokemuksena? Olis tää Honka 6-0 nyt huono vai? No oli se kyllä aika huono, että ehkä parhain on Hesakapin voitto. Se on jäänyt tosi hyvin mieleen, joskus ihan skidinä. Se oli niin kuin
kun sai niin iso pokaali, että pokaali oli isompi kuin herra itse, niin se oli kyllä hieno kokemus. Ja mä oon nyt kaden, mä en päässyt kuin hopeelle B:ssä Hongan kanssa, mutta mites Janne, eli miten sä nimenomaan sait innostusta, kiinnostusta treenaamiseen, mikä motivoi harjoittelemaan? No siis aina kun pelattiin, niin siellä oltiin Luis Figo ja joku oli Ronaldo ja kaikki ne niinku sitä unelmoja, että sinne pääsis, niinku aina kattonut telkkarista ja siitä se on sitten lähtenyt. Entä se paras ja huono kokemus vihreältä veralta tähän mennessä? No parhaana kokemuksena ehkä ylipäätään niinku junnuaikoina noi kaikki turnaukset, mitä silloin oli, se, että viikonloppuisin sai lähteä ja sitten oli niinku pelejä ja sai pelata, niin se oli niinku, sitä jää kaipaa. Entäs Niko, nämä samat kysymykset, niin mikä sua silloin motivoi junnuna eteenpäin? Joskus ihan pienenä äiti vei fudispeliä ja sit mä muistan, se oli hyvä fiilis, niin mä halusin olla samanlainen, että kaikki kannustaa sieltä katsomassa, kaikki huutaa. Ja sit tietenkin, nyt kun vuodet on mennyt tässä, niin ei oikein ollut mitään muuta kuin fudis, niin se on aina ollut semmoinen ykkönen. Entäs se paras ja ehkä huono kokemus tähän mennessä? Paras kokemus? Varmaan, en mä tiedä, vähän vaikea. Niitä aika paljon. Hesa Cupin voitto oli kiva. Onks mikään jäänyt niinku vähän ikävämpänä mieleen? Varmaan Nike Premierin finaali. Okei, entäs Kassu, mikä sä aloitit 5-vuotiaana ja sulla on tietysti ollut tiukka tavoite päästä ammattilaisessa, niin motivoiko se jo silloin treenaamaan? No siis pienenä ei sitä ajatellut, että missä jengissä pelaa tai mitä tekee. Kunhan niin kuin pääsi pelaa, se on niin kuin, pitää nauttia siitä, mitä tekee. Entäs se paras ja huono kokemus tähän mennessä? No ehkä paras kokemus oli viime vuoden debyytti miesten liigassa, Champions Leagueassa, kun mä pääsin Bangor City vastaan pelaamaan. Ja heti maalasit. Joo, sekin oli plussaa siinä, niin mahtava fiilis, siellä oli paljon katsojia. Minkälainen kokemus oli käydä lainalla vähän pelaamassa liigaa muualle? No se oli niinku vähän erilaista. Erilaista joudun muuttaa ja katsoa niinku minkälaista on vaikka asun Valkeakoskella. Ja hyvä joukkue kuitenkin Haka oli ja pääsin tekemään sielläkin ensimmäisen maalin. Nämä on siis fanien esittämiä kysymyksiä tuo Facebook-sivulla ja Kassu aloittaa tämän kierroksen. Juha Tiensu kysyy Kassulta nyt tähän alkuun, että alkavan kauden henkilökohtaiset tavoitteet. Monta maali? No? Mä lisäsin tuohon. Niin paljon kuin pystyy. Okei, ja Niko? Päästä pelaamaan mahdollisimman paljon, ettei siinä oikein ole muuta näin nuorena. Okei, Janne, samaa syssyä ja sitten vielä Robin. Mahdollisimman paljon peliaikaa, käyttää ne näyttöpaikat, että niin kuin se on mun tavoite, kasvaa henkisesti. No näin ekana vuonna edustusjoukkueessa, niin kyllä se murtautuminen siihen niin kuin kokoonpanoon on se eka juttu, että sitä kautta sitä peliaikaa sitten tulee varmasti. Aika maltillisia vastauksia, mä olisin kassut vähän, kun Zlatan on idoli, niin odottanut semmoista pientä uhomista, mutta ehkä sitäkin kuulla. Mutta sitten otetaan täältä Panavaksi ja Robinilta vielä homma käyntiin. Ali Junes kysyy, onko Teemu Puk ja Alex Ringin kaltaiset pelaajat tuoneet teille lisämotivaatiota itse lajia kohtaan? Mitä sanoo Robin Lod? Kyllä ne tulee, kyllä on antanut, että esim. Ringin kohdalla, että kuinka nopeasti se kehittyy niin suureksi pelaajaksi, että kyllä se motivoi. Hyviä kysymyksiä, Janne sano samaa. Joo, ehdottomasti, että niin kuin mä tulin tuossa täksi kaudeksi HJK:hon, niin erityisesti se, että näkee miten täältä niin kuin lähtee kavereita ulkomaille, niin se motivoi totta kai. Ja Niko? Mä pelasin sen yhden kauden Aleksin kanssa siinä 04:ssä ja sitten se huomasi, että niinku, et kaikki on mahdollista, että kuin nopeasti se oikeasti kehittyy ja sitten se oli niinku viime vuonna varmaan liigan paras keskenttä. Kyllä se tuo lisää semmoista. Ja Kassulle vielä sama homma? No siis kyllä se motivoi. Jos on noin nuori pelaaja murtautuu A-maajoukkueeseen noin helposti, niin kyllä se motivoi. No nyt saatte ja pitää kehua vähän itseään. Eli Filip Klippa kysyy ensin Kastriotilta, eli kenen teistä arvelette saavan eniten peliaikaa tulevan kauden? Minä. Niko. Minä. Hyvä. Niko. Oho. Kyllä se on minä. No niin, kolme semmoista pientä uhoa, Janne otti vähän iisimmin. Sitten mennään Ville Vartiaisen kysymykseen ja Robin voi laittaa sieltä kierroksen vielä käyntiin. Miten tämmöinen toinen nuori pelaaja Rasmus Schüller Hongasta on otettu mukaan joukkueeseen jengiin? Sitten samaan syssyyn, miten vanhemmat pelaajat ovat tukeneet teitä vähän nuorempia ensimmäisten kuukausien aikana Talihallissa treenissä?
No Raade otettiin kyllä tosi hyvin vasta. Okei, se tunsi paljon pelaajia maajoukkueesta, että se oli sitä kautta helpompi tulla, mutta kyllä meidän jengissä on niin hyvä joukkuehenki, että oli, itsekin oli aikoinaan tosi helppo tulla joukkueeseen mukaan. Että. Janne. Joo, mä tulin tuossa joulukuussa messiin, niin viikon jälkeen tuntui, että olisi ollut jo paljon pidempään. Että todella hyvä joukkuehenki. Ja joukkuehenkihän on kaiken perusta. Mites Niko? Joo, joukkuehenki on hyvä meidän engiset. Et ollut jo vuoden tuossa niinku mukana treenaamassa ja olisi aika helppoa tulla tuohon mukaan. No Rasmus on kyllä mahtava tyyppi. Ei niinku, siis tommoselle persoonalla ei ole mikään ongelma mihinkään joukkueeseen menee. Täällä on paljon hyviä kysymyksiä aktiivisilta Facebook-kysyjiltä, niin laitetaan tästä Kastraatilta homma käyntiin. Aiotko lähteä HJK:sta kuten Ring tai Pukki? Todellakin. Okei, hyvä. Ja sitten Niko. Joo, kyllä mä uskon. Janne ja loppuun Robin. Totta kai kunnianhimoisena, sen on pakko olla tavoiteet, eihän. Totta kai. No, joo, kyllä, ehdottomasti. Mä taisin jo kysyä, mutta kysytään vielä kerran. Miksu Toivonen, sama kaveri kysyy, mitä mieltä olette Markus Ogori Igveasta ja luuletteko, että hän tulee pysyvästi klubiin? No, vähän siinä ja siinä, että se vähän riippuu minkälaiset pelaajat me haetaan. Mitäs Janne sanoo tästä Nigerian kundista? En sano vielä mitään, että katsotaan tuon huomisen MyPa-pelin jälkeen, että mitä. Niin, liigakappi tosiaan tulossa. Liigakappi huomioon MyPa vastaan. Just näin. Ja Niko? No mä en oo Antti Muurinen, joten mä en tiedä. Niko ei kommentoi ja seuraajohto sen päättää. Juuri näin, juuri näin. Nää oli hyviä kysymyksiä. Sitten vielä Kim Markus Granlund kysyy, onko kenties tää IFK on toinen kiekkoilija, en tiedä. Onko teillä henkilökohtaisia muistikuvia HJK Mestarien liigan peleistä, siis syksyltä 98? Onko sulle? No ei ole paljon, mutta kyllä siitä niinku alkoi itse katsoa silloin, että kuinka mahtava oli, kun suomalaiset pääsi Champions Leaguean, niin se oli iso juttu Suomen fudikselle. 13,5 vuotta sitten, mitä Niko muistaa niistä tapahtumista? En juuri yhtään mitään. Janne? No hämäri muistikuvia, että faija löi kovasti vetoa silloin niistä peleistä, mutta mä aloitin silloin vasta fudiksen, ei muista kovin. No varmaan Riihilahti on teitä muistuttanut näistä peleistä, eikö niin, Robe? No siis mulle ei ole mitään muistikuvia sieltä, mutta nyt niin kuin jälkeenpäin mä oon lukenut sen kirjan, minkä ne pelaajat on itse tehnyt, niin siitä on kyllä levittynyt semmoinen tosi hyvä niin kuin fiilis niistä peleistä ja sitä silleen. Täällä Christopher Chittin kysyy, että mikä inspiroi teitä treenaamaan kovaa, kun olitte pieni, mutta sehän me käytiin jo läpi, mutta otetaan vielä viimeinen Facebook-kyselykierros. Kaisa Mourujärvi kysyy alkuun Robinilta, miten ajattelitte yhdistää armeijan ja jalkapallon? No se on vähän, että ainakin itse toivon sitä, että pääsis mahdollisimman nopeasti ulkomaille, niin se helpottuisi sitä kautta paljon helpommin. Että kai siellä, no nyt on vähän vaikea, kun se Lahti lakkautetaan, että mitä tässä niinku käy. Niin, Janne. Ei siinä, pakko se on vaan käydä. En mä tiedä, miten se voi yhdistää. Niin kauan kun sieltä pääsee treeneihin, niin paljon kun pääsee treeneihin, niin paljon tullaan treeneihin. Lomia vaan mahdollisimman paljon. Joo, pitää toivoa. Okei, Niko. No, alustavasti nyt mä oon 2014 Santahaminas, mutta kyllä mä en mä oikein usko, että mä silloin oon sinne menossa. Se on hyvä paikka. Mäkin olin siellä joskus vuonna 87, mutta mites Katsu? Ihan samaa mieltä kuin Alho. Okei, se on hyvä. Hei, sit meillä on, täällä on muutama tämmönen HJK komea kaula liina. Yleisölle mahdollisuus kysyä saada tästä toinen huivi. Kuka näistä kundeista ei ole syntynyt maaliskuussa? Kokeilkaa. Mäkään en tiedä vastausta. PK-tytöt, kysy, kuka teidän mielestä ei ole syntynyt maaliskuussa? Niko, sä et ole syntynyt maaliskuussa, onko näin? Väärin. Seuraava arvaus. Robin. Robinille, eli täältä tulee, hei, huivi. Robinin antamana tietysti, noin, hyvä. Sitten Okei, tää on sitten Kassun avustamana tää kysymys seuraavalle. Maalitykki Kastraatin maalimäärä klubi 04:ssa kakkosessa oli viime kaudella. Paljonko tää huikee tuleva Zlatan teki viime kauden maaleja? Ei ihan 33, taisi olla pohjapalo. Väärä jätkä. 18 meni aika paljon siellä.
Paljon? 21 on lähellä. Se on hyvä arvaus. Tuleeko vielä nopeasti? Paljon? Eikö 21 ei ollut oikein, mutta tuleeko vielä? Paljon? 26kaan ei ole, menee pikkasen ohi. Se määrä on kyllä kome. Ei sekään. 21 huudettu. Annetaan se hei sillä, tuu hakemaan täältä, se oli 20 ja Kassu antaa tälle, se oli niin hyvä arvaus tälle nuoremmalle pojalle. Annetaan aplodit. Se maalimäärä oli 20, eli se oli periaatteessa 21. Kiitoksia, eli tässä on HJK huikeeta 93 ikäluokkaa. Kastriot, Kastraatti, Robin Lodge, Janne Saksela ja Nikolai Alho. Niko ei valitettavasti vielä tänään räpännyt, mutta käykää katsomaan sieltä YouTubessa. Lyökää sinne Nikolai Alho ja sieltä kuulette. Ja hei, kundi tsemppi huomisen liigamatsin MyPa vastaan. Kiitos ja tsemppi. Hyvä. Moi. Näin annetaan vielä kunnon aplodit näille kundeille. Näistä kyllä kuullaan vielä jatkossa. Hyvä.